Moi tyyppi. You're Sullivan, right? Ai sä oot se Danny, joka avasi se ove. You're that trader Piper was talking about. Some tells me she's pulled the wool over my eyes again. Onko sua silmiä ollenkaan, mutta on sua semmoset sentään. En mä valehde. Onko oranssi parempi vai... No mä oon pahoillani. Voisiko putsata noin mun linssit tuosta? Se meni läpi. Veikkaa, että mitä keltaisempi sen parempi ja mitä punaisempi, niin se huonompi. Hey, what's brought you into town anyway? Be good to note it down in the logs. I'm trying to find someone. Yritän löytää jonkun. Who are you looking for? My baby's been kidnapped. Jos tää ymmärtäis niin kuin sen päälle, että... I'm sorry, but we're under orders not to get involved in missing person cases. There's a lot of institute paranoia right now. We can't really risk fanning those flames with official action. What if people panic? Jaha. Auta mua. Need a little information, Danny. Mä oisin voinut lahjoa se, mä ois pitänyt lahjoa se. Oi, se onnistui! Hyvä! Taakse marketin ympäri. Jotain neonkylttejä. Asia joku etsivä. Kerros lisää siitä. Look, all I can tell you is that we hear a lot of complaints. Okei, kiitos vinkistä. Yeah, well, good luck. Stay out of trouble. Joo, no kai mä oon ihan tyytyväinen tohon. Mä en voi viedä rahaa tuolta. Hey. Moi. Head on inside. Mennäänpä sisälle sitten. Katsomaan, että minkälainen tää vanha kunnon Diamond City nyt sitten onkaan. Ai että. Okei. Ihan ok. Voisi olla parempikin kyllä. Mayor. Piper. Moi. Hey, kiddo. How are the paper sales? Well, the presses are getting overloaded. That motor is going to go soon if we don't replace it. Ahaa, seuraava tehtävä etsiä varmaan moottori tolle. Still keeps cranking. Stop worrying so much. I gotta head into the office. You start whistling if you see any angry politicians coming our way. Why? Is something wrong? Piper? Piper vaan kävelee tönien tuota ohitse ja... Read the public to find out. Free paper to newcomers. Siistiä, mä saan uuden lehden näiltä. At least we warned you. Kiitos. Thanks, I guess. I'm serious. The institute Mitä tossa tapahtui juuri? You should read up. Näytti oudolta. Kerro mulle lisää instituutista. You ain't heard of the institute lady? They snatch people up in the night. Ahaa. From them again. Jotain kidnappajatyyppejä. Better read up before they grab you too. Kuka on hukassa? Drifters, residents, aika monikin. Seat snobs. Seems every year or so. Someone's gone. And we all know why. So you better be careful, newcomer. The institute is out there. And they'll grab you too. Like I said, it's all in the paper. No okei, mä uskon sua. Thanks. You're a real lost lamb in the wolf's den, lady. Kuulosti jotenkin oudolta ton tyypin asenne, mutta... Okei, alaspäin. Nuudeleita. En jaksa lukea. Kuinka monta sivua tässä oikein? Aika monta. Lue tuon. No, mä voisin varastaa täältä tavaraa. Ehkä mä en varasta. Diamond City Market. Hey, there's a bar in the old theater district. Anyone is one of those things. It's that secretary of Selvä. Mun piti kävellä marketin takaa. Johonkin neon valo paikkaan. Mä en varma, onko tää se paikka.
Pidit. Ehkä on, ehkä ei. Sometimes you gotta Tuolla. wonder, does anyone fight back? Institute has to have enemies, right? What? You mean the railroad? That's a fair. Moi. Ai että, mahtavaa. Told you your luck wouldn't last Hyvä, että tässä on päästy niinku oikeesti nyt tähän varsinaiseen juoneen kiinni. His ties. Moi. Something wrong? Another stray coming in from the rain. Afraid you're too late. Office is closed. Tää on I tärkeää. know you must be busy, but I won't take much of your time, miss. It's important. You don't get it. Mä The en detective, osannut. he's gone. Ai Missing. etsivä on hukassa. Do you have any idea how I could find Miten him? sen vois He löytää? disappeared working a case. Skinny Malone's gang had kidnapped a young woman, and he tracked them down to their hideout in Park Street Station. There's an old vault down there they use as a base. I told Nick Okay. he was walking into a trap, but he just smiled and walked out the door like he always does. Pyydetäänkö rahaa? Hey, I'd love to help, but there's the small matter of expenses. Don't play games with Ei, me. mä en onnistu näissä. Mä I'll pay tarvin you what you lisää find, tuota Nick, but it's going to be 100 taivuttelutaitoa. caps. That's the reward, and it's not. Mä saan for 100 joka negotiation. tapauksessa, jos mä löydän to. Who's this Skinny Malone character? I don't know much about him, but he's from Good Neighbor, and that means he's in the well-pressed suits and machine gun school of thuggery. You Good said Neighbor. Malone's from Good Neighbor? Yeah, it's a tough neighborhood. Northeast a ways. People with power there care about two things. Good style Neighbor on and oikeesti body count. tough neighborhood. I'll Okei, find mä him. voin You etsiä have my sen. word. Thank Jos siellä kerran Nick should mahdollisesti be easy to spot. joku He's mahdollisuus wearing that auttaa old mua hat sitten and löytämään trench se mun coat poikani, getup. niin se on ihan hyvä juttu. Please, hurry. Joko? En mä rupea varastaa täältä mitään. Tässä on sinänsä niin kuin... Mä ehkä pidin vähän enemmän siitä Fallout 3 tai New Vegasin tuosta hahmojen kehityksestä. Newcomer, huh? Talk to Abbott at the wall if you want a history lesson. Ok, koska niin kuin siinä tavallaan se on jotenkin paljon rajatumpi, mutta kun tässä pystyy periaatteessa tekemään ihan mitä tahansa, kehittämään niin kuin, ei ole maksimileveliä käsittääkseni, niin se muuttaa hieman sitä, koska voi kerätä kaikki perkit, kunhan vaan tarpeeksi kuluu aikaa. Okei. Tänään tyypit juoksentelee täällä. Aina juoksee nukkumaan. Voinko mä nukkua sun vieressä? En voi. Voinko mä rakentaa tänne asioita? En voi. Voinko mä... Mitä tää tekee? Everybody, I need everyone's attention. I would like to address the subject that is on everyone's mind. And that is the disgusting article Piper has written. Voinko mä kiivetä siihen lavalle? Mäkin haluan sanoa jotain. 150 years. Moi. And what keeps us united are two things. First is the great green guardian behind me, the wall. Puhut kuitenkin Our minusta protector siinä. and our savior from the filth of the outside. And Kääntyy second katsomaan is mua our kuitenkin faith and tossa, trust mutta... in each other. The faith and trust that has given us No jaa. prosperity, security, and Jos mä vaan ampusin education ton for tosta. every citizen. And while Ehkä the mä en. paper might point their fingers at synths Moi. and Hey other there. ghost stories Moi. to drive Excuse us apart, Trying to listen. we will not Moi. betray Mayor's talking. this Keep it sacred down. trust. Kaikki tuntuu kunnioittavan tuota... Everyone to hear these next words Miksi sä näytät noin raukalta? I am not a synth. I am the same flesh and blood boy who grew up on these streets, who was born Terve. in the Touch the just paint. down the waterfront to Martha and Patrick. Aha. Will not abandon my Mä en tiedä mitä sä to the heinous allegations of the press. sanoit, mutta... Why? This is the wall. The great green guardian that keeps out the bad guys. No one's broken through the wall. Never. Least we can do for her in return is keep her looking pristine. Okei. Thinking you need a little Mä voisin education? murtautua ton seinän Maybe läpi. a bit of community service. What do you say? What do you need done? Mitä See sä this tarvit? paint I'm using?
Only one place left in the whole Aha, mun pitää hakea Commonwealth siihen you lisää can go. maalio. Hardware Town. Ruined Why store me? close by to the west. Bring back a can of paint and it'll be 100 caps in your pocket. How does that sound? No 100 on 100. Only if you throw in some more money. Vähän lisää rahaa, kiitos. Kyllä, 125. caps. Onnistui. Vähän lisää. I think you can do better than that. A good Samaritan Ei doesn't work onnistunut. without nitpicking Ei, the nyt se vaan details. taas laski sitä. 100 caps, no more. Ei pitäisi olla liian ahne. Missä on Can you tell Hardware me about Town? Hardware Town? Kerro mä Raiders lisää moved siitä. in a ways back. Security says they can't handle them. That's why I'm running low. So, you still up for it? Joo, kai mä voin Hate tuonkin retrieval. questin I'm on it. ottaa tänne Much obliged. listalleni. Tiedän milloin mä rupean noita tekemään sitten, mutta... Ai, pormestari sai puhuttua. Puhuttua asiat loppuun. You read the paper? Damn sins. Terve. Hiding among us. Mistä mä löydän patjan itselleni? Mäkin haluun nukkua. Tallennetaan muuten. Siis mä en voi ottaa tältä mitään, tai se on varastamista. Siis roskiksista kai saa. Mä voin mennä yöaikaan mihinkään. Shane, what have I told you about keeping the lake clean? Don't make me shut down this little stand. Officer? Torvo. Torvo. Terve. Hey, Shane. Has got some cold Can't ones. talk now. It's Some a other health time. hazard, Shane. It's a profit hazard is what I say. Hey, would love to chat, but I don't have Aha. time. Älä sitten juttele mun kanssani. Edelleen kaipaan sitä tyhjää sänkyä, jossa nukkua. Menit just sen yli. Mä sain level upin, kiitos! Mä halusin... Yritän katsoa, mitä täällä on näitä. Tää voisi olla hyödyllinen mulle, jos se tuohon niinku aseen juttuun vaikuttaa. Ja karisma olisi hyödyllistä, koska se vaikuttaa noihin niinku... Mutta tuo ampuminen on ollut mulle jotenkin ongelmallista, niin mä otan tohon 1 pisteen, kyllä. Done. Okei. Okay. Shane. Voitko... Et sä juttele vieläkään mulle. To be able to see. Apua! Aivastus! Word of advice. Never call your mother a simp unless she really Ahaa. Diamond City Radio. Mitä täältä löytyy? Hi. There. Moi. Sä näytät jotenkin Travis. oudolta. I don't, okay. I usually don't. Mikä on ongelma? This is why. This radio station, well, you'll notice there aren't any other ones. Mutta ne on kaikki niinku omistettuja nämä sängyt, niin se on mulla ongelmana. Mä en voi nukkua niissä, jotka on omistettuja. Hey, Travis. Don't break my stuff. No en riko sun tavaroita, koska kattokaa. Se sanoo, että mä en saa nukkua tommosessa. Se pitää olla vapaa sänky. Mitäs täällä on? Onko tossa joku ovi? Science Center! Mennääs vähän tiedekeskukseen. Professor, I have a new theory about how the Institute makes the synths. Oh no. We've been talking about this, remember? After last time, the shouting... Moi. Professor. That was your choice. Dr. Duff handles all the visitors. Moi. Bother her. And seriously, growing synths from Moi. the ground Are using you here for recombinant today's plant free nuclei? biology lesson? Ilmainen biologia-tunti. Kyllä, ehdottomasti olen täällä sen takia. Sounds fun. Yes. Love that enthusiasm.
Harjaa kaipaisit kyllä, mutta... Like it's a single thing, but it's actually a term referring to dozens of different ionizing rays. Mä en tiedä, onko toi niin biologiaa. Gamma rays, but which one are we most worried about? The one most associated with the big old bombs 200 years ago. Beta rays. No, not quite what we're looking for. Gamma rays. Is gamma rays. Now, gamma rays are bad. Really bad. Gammasäteet on pahoja. Too much of that kind of radiation, you'll suffer from fatigue, anemia, no ei kuulosta hyviltä noi sivuvaikutukset kyllä. Living with gamma radiation exposure for 2 centuries now, and they've adapted. Neat, huh? No onpa siistiä kyllä. That's what science is all about. Nothing stays the same. Kaikki reagoi. Now it's time for the field trip portion of today's lesson. Are you ready? Voi luokkaretki, en nyt haluaisi luokkaretkeä, mutta mennään sitten sellaiselle. Olisikohan mua bloatfly-gländeja olemassa? Voi kun mun inventorissa olisi niitä jo. Olisi ihanaa. Onko sulla rahaa? I get paid. This isn't about money. Heh. This is about science. You gotta do it for the love of exploration. Jos tää... Selvä, mä teen sen. Got it. Remember, bring the gland back in one piece. Ai mä en sais pureskella sitä. One of the students got horribly sick. No ei tekisi kyllä mielekään jotain kärpäsen niin kuin juttua pureskella. Dissecting a bloatfly can be fun. Just avoid getting stung to death, and you'll be a junior scientist in no time. Mennään takaisin ulos. Mä varmaan voisin ruveta pikkuhiljaa lopettelemaan striimiä. Mä oon aika lailla väsynyt ja näin poispäin. Saatiin edistettyä questia aika laillakin, ihme kyllä. Vähän oli alussa vaikeeta, mutta alku aina hankalaa, lopussa kiitos seisoo, vai miten se menee. Meillä on aika paljon noita questejä nyt sitten koossa ensi jaksoa, tai ensi striimiä varten. Ai sitä mä vois seurata tuota viimeistä. Kautta mä luultavasti ehdin striimaamaan vasta joskus ensi viikolla jälleen sitten. Joku sanoo, että et lopeta, please. Kyllä mun on oikeastaan lopetettava tähän. Mä oon striimannut jotain reilut 2 tuntia. Mitä kohta 3 tuntia kai. Jatketaan taas joku toinen päivä. Mulla on huomenna aikainen herätys ja kaikenlaista ohjelmassa loppuviikolle, niin pitää mennä vielä hoitamaan jotain pakollisia asioita siihen liittyen sitten. Mutta hei, ihmiset, kiitos kun katsoitte jälleen kerran ja hyvää yötä. Moi moi!